Tervetuloa tähän tupaseuraan. On hieno, kun olette tullut, ettei tarvitse yksi olla, niin pitää seuraa. Mahtava hieno, kun olette tullut, että tervetuloa. Tervetuloa, niin minä menisin lukee Salmien kirjasta 133. Tästä alkaa tämä päälle kirjoitus on veljessovun siunaus. Matkalaulu, Daavidin virsi. Katso kuinka hyvää ja suloista on, että veljekset sovussa asuvat. Se on niin kuin kallis öljy pään päällä, jota tiukkuu partaan, Aaronin partaan, jota tiukkuu hänen viittansa liepeille. Nykyään on niin paljon eri mielityksiä ihmisille. On sotia ja on monenlaista riita-asiaa. Mutta tässä sanotaan, että kun ihmiset elävät sovussa, veljekset ja kaikki muutkin ihmiset, niin se on tuopi siunaukset ihmisen elämään. Kun elää sovinnossa perheessä ja myöskin naapureiden ja muidenkin ihmisten kanssa. Mulla oli 3 poikaa joskus ja 2 on vieläkin. Ja minä luvin aina, kun ne olivat pieniä poikia, niin luvin niille tämän salmi, että kuinka suloista onkaan, kun veljekset sovussa elävät. Ja yksi pojista sitten sanoi mulle kerran, että lue isä tämä salmi, että kuinka suloista onkaan, kun veljekset sovussa elävät. Ja minulle oli sanoa, että en minä nyt ole jouvattu, että on jotain muuta mennyt ja tekemistä. Ja sen jälkeenpä ei sitten ole tarvinnut pojalle lukea. Sitten jäljestäpä sanoi, että nyt luettais, mutta poika sanoi, että ei kuta tarvinnut. Jotakin sanoi tuolle. Enkä ole sen jälkeen, siitä on montakymmentä vuotta. Montakymmentä vuotta, kun siitä on aikaa, ja olen monta kertaa harmitellut sitä, kun en lukenut silloin tätä salmia, kun poika sanoi, että lue isä se salmi ja sillä keinoin. On hieno, kun ihmiset sovussa elävät, naapurit ja ystävät ja kaikki elävät sovinnossa, ja jos on asiaa jotakin tullut, niin tehdään niissä parannusta sovintoon lähimmäisten kanssa, ja siitä saapi siunauksen osaksensa, kun omatunto vapautuu ja puistuu. Ja minä kerron Juhalle tuolla viime kesänä puhuin muutamasta asiasta tuolla Tiasen pirtillä. Minulla olisi semmoinen asia sydämellä, kun kerran tuolla sairaalassa minun poika yksi oli, ja sitten sairaanhoitaja sanoi jotenkin huonosti mulle, ja minä sanoin siihen vielä. Tietysti vielä huonommin, ja se tuli sitten mieleen monien vuosien perästä.
terästä rupesi kangistelemaan tuolla sisällä. Ja minä Juhalle puhuin sitten, että mitä minä tiedän tälle asialle, niin Juha sanoi kohta, että mene ja selvitä se asia jo ensi viikolla. Ja minä menin sinne talloon ja ja selvitin se asian, pyysi anteeksi ja se sai rahoita ja se oli eläkkeellä, niin antoi anteeksi ja minä siitä talosta läksin sitten vapaalla omalla tunnolla ja sillä keino. Se oli hieno juttu, niin. Ja olen tuolle monta kertaa monia asioita joutunut pyytämään anteeksi ja sopimaan ihmisten kanssa. Ja kun näin on aina vielä tehnyt niin sitä on vapautunut ja saa olla iloisin mielin ja vapaalla omalla tunnolla. Ja se on kuule mahtavan kallis asia. Ei mikään kangehtele tulla pusero alla ja sillä keinoin. Ja pyydetään siunosta tälle tilaisuudelle. Jeesus saisi olla meidän keskellämme ja saisi siunata meitä jokaista ja puhutella meitä ja vetää lähemmäksi itseään. Herra, kiitos, että saamme tässä olla sinun kasvusi edessä. Tällaisena kuin itse kukin olemme ja Herra, sinä tunnet meitä. Herra, sinä tiedät meidän tarpeemmekin. Ja Jeesus, kiitos, että sinä vetät lähemmäksi sinua, Herra. Sanasi sanoo, että lähestykää minua, niin minä lähestyn teitä. Jeesus, me haluamme lähestyä tänä iltana sinua. Ja Herra, kiitos, että sinä lähestyt meitä sanasi kautta ja pyhän henkesi kautta. Ja Herra, kiitos, että saamme jättää tämän tilaisuuden sinun siunattavaksi ja johdettavaksi. Ja Herra, kiitos, että sinä siunat tämänkin kaupungin ihmisiä, Herra. Ja olet meille armollinen ja Herra vielä pelastat monia. Tästäkin kaupungista, rakas Herra. Kiitos, että sinulla on hyvä tahto meitä kohtaan, ettei yksikään hukkuisi. Kaikki tulisivat parannukseen ja pelastukseen. Herra, saisivat uskomalla sinun synnit anteeksi. Ja saisimme perintöosaan, Herra, kaikkien pyhitettyjen joukossa. Jeesuksen nimessä sinä olet hyvä paimen, joka paimennat meitä itse kukin. Herra, tuollakin arkielämän keskellä, rakas Herra, sinä olet meidän kanssamme. Siunaat ja suojelet ja varjelet meitä itse kutakin tulevinakin päivinä. Jeesus, me haluamme sinua palvoa, sinua palvella ja kuulua sinulle. Jeesuksen nimessä siunaat tämä tilaisuus. Halleluja, ole ylistetty sinun taivaan Jumala, nyt aina ja iankaikkisesti. Halleluja. Amen. Ah, johto Herra. Ah, johto Herra on parhain mulle, suotuskin arvon, hän kiusaa mulle koskaan. Ei pisarakaan niin, kuorman antaa, myös voiman suoviin. Se kantaa ja kotiin tuokin kuormaan Elisa-ratanikaan. Pyydän päästään mä lähellensä sua läsimystä, hän lapsen.
voittajaksi. Hän tekee lahjoja, saa kuolemaksi. Koska ei pisarata minkään. Ja tuskan siltä, että puolet lauloi ja puolet luki. Ei, kyllä siellä on varmaan laulu yli puolet. Nyt mennään. Anna lampun öljy nelonen. Joo, täällä mennään eteenpäin. Mä sanon, että tässä vaan mennään heti, kun mä tunnistan, niin siitä mennään. Nyt teille, Everikki, se on Anna lampun öljy. Mikä numero? Viisi. No, se on vitonen, se on. Joo. No mä voisin tähän näin, kun nyt tulee sydämelle todistus tähän näin. Onko jollain muulla todistus tänään sydämellä? Hyvä, joo, hyvä. Vähän myöhemmin sitten, että joo. Että otetaan, no se, katsotaan miten pyhä henki johdattaa. Juha tykkää, että pyhä henki saa johdattaa. Ruutilla olisi. Joo, no siellä, joo, se on hyvä. No tänään jaetaan, tänään jakakaa, olkaa rohkeita. Tuli tästä Anna lampuunin öljyä, nimittäin... ennen joulua ehkä viikko, jotenkin näin, mä sanoin Jumalalle, missä minä vietän jouluni. Ei sen kummallisempi kysy, missä minä vietän jouluni. En ole koskaan sanonut näin, eli kuka vaikutti, kyllä me tiedämme. Meni päivä tai kaksi, niin anteeksi, Jyväskylässä, Pieksämäellä vai Joensuussa? Tuli tämmöiset kaupungit, Jyväskylässä, Pieksämäellä vai Joensuussa? Siitä meni yksi tai kaksi vuorokautta, tulee viesti mun puhelimeen, haluatko mennä Vuokatin rantaan, Sotkamo, Kainuu, mikä se onkaan se alue siellä, musiikkivastuuseen jouluksi. Vau! Wow. Vastaus tuli näin nopeeta. Mä soitin sinne ja sanoin, ja näin, ja ne sanoi, iso kivi tipahti sydämeltä heiltä, koska 3, 4, 5 ihmistä oli lupautunut tulemaan, mutta jokainen oli perunut yksi toisensa jälkeen sinne tulemasta soittamaan. Niin ei tarvinnut Jumalalle laittaa mitään villoa, että anna nyt 3 profeetaa mulle soittaa, että onko se mun oikea paikka. Kyllähän olisi laittanut ne soittamaan. Tai nyt ei tarvitse olla profeetta, joku uskova. Mene vaan sinne, se on sua laite. No mä sain joulun siellä, jouluruuat ja joululauluja joka päivä. Mä odotin, että me ei lauleta niin hirveän paljon, mutta näin meni. Mutta mä katsoin sitä ruokasalin seinää, siellä oli Eeva Ryynäsen taideteos. Kuka on kuullut nimen Eeva Ryynänen? Joo, todella taitava. Mikä se on? Veistäjä, miksi sitä kutsutaan? Kuvanveistäjä. Kuvanveistäjä, joo, kuvanveistäjä. Niin siellä oli, katso, kun tässä lukee lampuuni öljyä, siellä oli 10 neitsyttä. Tehty semmoista isot erikseen 10 neitsyttä. 5 oli se lamppu, josta tuli tulta. Ja 5 teki kaikkea muuta. Se on puhuttelevaa, jos olette käyneet, niin se on... Mä en tiedä milloin se on tullut, mutta onhan sen täytynyt tulla aikoja sitten. Eeva Ryynänen, muistaakseni, kuoli 01 tai 02, muistaakseni. Eli tuosta tuli Anna lampuni öljyä, mutta tämä, että Jumala kuulee heikonkin huokauksen. Huokaile Herralle puolesi, hän on jo silloin luonasi. Näin se meni.
Joo, anna lamppu niin hyvää. Anna lamppu niin saanut sydämelleen. Lähdetään siitä joka päivä ja joka ikinen ja joka hetki. Joka päivä, joka hetki. Yeah.
valkoiset maat, teille on lupaus tää. Joka päivä, joka hetki, käydä saamme voimassa Jumalan. Joka päivä, joka hetki, laulu soi vaeltajaan. Joka päivä, joka vapaa, tänne saa tulla, kuka sydämelleen saa tulla nyt jakamaan. Ihan kissa. Istunko kissan? Herra, sinä näet meidät tässä ja mä haluan puhua vaan sen, mitä sinä Herra tahdot. En yhtään vähempää enkä yhtään enempää. Jeesuksen nimessä. Joo, kiitos. Ja tämä on todistus, vähän semmoinen varoittava esimerkki omasta elämästä. Olin tässä joku aika sitten semmoisessa päivässä mukana, jossa tarjottiin selkähieronta. Ja sitten, no minä otin sen vastaan ja menin sitten. Ja aika heti kun mä istuin siihen hierontatuoliin, niin tuli ahdistus, levottomuus ja todella pakottava tarve rukoilla. Ja se rukouksen ydin oli siinä, että Herra auta, että mikään paha ei mene minun läpi tästä tilanteesta. Ja mä keskityin niin kuin rukoilemaan, se tarve oli todella voimakas. Ja sit mä sanoin niin kuin Jumalalle, että sinä, jos tässä on jotain pimeyttä, niin minä en halua olla osallinen mistään semmosesta, ja niin kuin, että Herra, sinä tiedät sen. Ja myös, että ylistin Jumalaa, että oli tässä mitä tahansa, niin Jumala, sinä olet suurempi, ja niin kuin, että sinä pystyt suojelemaan minua. Ja mä keskityin siihen rukoukseen ja sitten yhdessä kohti mä havahduin siihen, kun se hieroja veti niin kuin kädet mun selkää pitkin alas ja kuului tämmönen ääni. Ja mä niin kuin siinä, että mitähän niin kuin tuo oli, että tuntui niin kuin oudolta sekin. Ja sitten kun mä pääsin siitä pois, niin mä sen jälkeen kysyin niin kuin sen hierojan nimeä ja katsoin sitten, että mitä palveluita hän tarjoaa. Ja sitten sieltä kävi ilmi, että hän oli tämmöinen energiahoitaja, joka niinku tekee muun muassa reikihoitoja ja tämmöisiä juttuja. Ja mä taisin sanoakin siinä ääneen, että voi että kun olisi tiedyt, niin mä en olisi mennyt siihen. Mutta selkähierontana niinku mainostettiin. Piti olla rentouttava, mukava hetki, mutta oli sitten kaikkea muuta. Ja sitten siitä meni pari viikkoa, mä näin sen tilanteen uudelleen hengen silmin ja näin mistä istuin, näin sen hierojan, mutta siinä näyssä oli laskettu minun taakse semmoinen pupu, ikään kuin soutuvene olisi nostettu pystyyn tänne mun selän taakse. Ja sitten niin kun tuli myös se ajatus, että vaikka siihen olisi ammuttu nuolia, ne olisi kimmonut siitä takaisin. Ja sitten tuli eteen myös tämmöinen tuttu psalmi 91, sieltä tuo jae 4. Sulillansa hän sinua suojaa ja sinä saat turvan hänen siipiensä alla. Hänen uskollisuutensa on kilpiä suojus. Ja mä koin, että se Herra oli kilpenä siinä meidän välillä. Että mitä hän ikinä yrittikään, niin Jumala oli siinä välillä. Ja mä kiitin ja kiitän yhä edelleen, että niin kun tuli pakottava rukouksen tarve, tuli se levottomuus ja ahdistus, ja että mä en voinut niin kun kahattaa sille olkia, vaan rukoilin, keskityin siihen rukoilemiseen, eikä siihen hierontaan tai mitä ikinä se oli. Ja sitten mä en tiennyt siis mitään, en tiennyt hierojan nimeä ennen sitä, eikä, se oli ihan niin kun tuntematon paikka ja näin, mutta mä koen, että roomalaiskirjassa sanotaan, että henki auttaa meidän heikkouttamme, sillä me emme tiedä, mitä meidän pitää rukoilemaan, niin kuin rukoilla tulisi. Mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla. Sydänten tutkija tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä.
Mä koen niin kuin tänä päivänä ihmiset etsii lepoa ja rauhaa näistä pimeistä hoidoista. Vaikka rauha ja lepo löytyy yksin Jumalan luonteen ja nämä opit on tulossa myös seurakuntiin tai onkin jo tietyissä seurakunnissa. Ja nämä, ne on pimeitä hoitoja epäjumalan palvelusta ja ne ei kuulu Jumalan lapselle. Ja roomalaiskirjassa sanotaan, älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkijaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Ja efesolaiskirjeessä, tutkikaa mikä on otollista Herralle, älköönkä teille olko mitään osallisuutta pimeyden hedelmättömiin tekoihin, vaan päinvastoin nuhdelkaakin niissä. Ja mä koen niin kuin se nousi siitä koko kokemuksista se sana, että tutki. Että jos itsekin olisin tutkinut sitä, niin enhän mä olisi mennyt siihen, jos mä olisin tiennyt sen. Mutta näin piti käydä. Mä koen just tämä on semmoinen varoittava esimerkki. Just siitä, että pitää tutkia sitä, mitä Raamattu sanoo ja mitä Pyhä Henki sanoo ja toimia sen mukaan, Pyhän Hengen kehotuksen mukaan. Ja myös tutkia näitä oppeja ja mitä hoitoja nämä onkaan, että mitä ne on, niin kuin todella on. Ennen kuin mennään sinne laput silmillä niin kuin itse teen. Ja me ollaan turvassa, kun kuunnellaan meidän Jumalan ääntä ja toimitaan sen mukaan. Ja psalmi 40 ja 12. Sinä Herra, älä sulje minulta laupeuttasi, sinun armosi ja totuuttesi varjelkoon minua aina. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kaksi viikkoa on ollut Jeesus nuotassa koko ajan mukana. Hän on elävä Jeesus. Mehän kerron viimeisen ihmisen, kun kohdassa saan ryösyn aikana kokkeen. Kaksi viikkoa sitten lähdettiin sunnuntaina leikin muusta. Suosi poosi, mulla jäi se reppu sinne nalkon luokse. Siinä oli mun viikon lääkki, se oli repussa mukana. Sitten oli ongelma sillä kohdassa. Ei voi ollut totta. Lupasin kenkiin lattian vaatteet jalaa, kun Anneli soittaa Eevalle, että on Eeva vielä siellä suojassa vielä.
saa kyllä kiinni Eevan. Ja otti se ruokapussi mukka ja se otti vielä heti perään nurmekseen. Kotti tämän Urvasen rouvalle, missä olette menossa. Jos on ollut nurmeksen menossa. Menkää heidän kotiin, saa ottakaa no, Rissan repu sinne. Sitten sieltä hyötyä, ottaa kuut, repu mukaan, tuot mulle sitten kuhmu sinne Sampo, missä oltiin. Kaleva Sampo. Siellä oltiin maailmassa siellä kuntoutuksen tavalla. Eli lääkkeet tuli perin? Lääkkeet tuli perin ja minä olen perin kirjassa. Jos on ollut keskellä lääkkeet, pois, niin en, enempi saa sanoa. Minä siellä saan mahantaavi sitä torstai-aamuna, kun on mahantaavi oli liikkeellä siellä, hoitolaitoksella oli. Ja minä sain siellä, oli kaksi päivää siellä makasin ja sitten tuli perjantaina ja Anni vapasi kotiin, minä osan rattiin puuttuin tarttua. Ja kotanneksi kaksi päivää saasti. Nyt on eilisenä päivänä terve kuin Jeesus. Antoi minulle tervettä takaisin. Aina suuri seuru, en voi ihmetellä. En vuosikymmenen kanssa mukana kulkana ja näkyy entisen kolmen kulkana. Hän on sanonut, että saat olla enempi kerrottua minusta ihmiselle. Minkä ikäni olet nyt? Tarpeeksi. 77. No, onpa hieno luku, 27. Ei sentään 777. Oli semmoisia kiikkiä. Haluuko joku vielä tulla? Tätä, saisinko sanoa muutaman sanan? Totta kai, kaikille on, kaikki ovat tervetulleita jakamaan. Tule tähän. Mä oon vähän rampa. Joo, mutta tule. Kolme kuukautta on mennyt siitä, kun on nivusrypähtymä tullut, mutta lääkärit ei suhtu tekemään mitään. Joo, tänään on rukouspalvelua myös. Mutta kaikki täytyy ottaa Herran kädessä. Ei aina ole niitä hyviä päiviä. Täytyy ottaa vaan se, minkä Herra antaa. Rukoilleen kiittää. Uskotteko te kaikki, että Jumala voi vastata rukoukseen? Sinunkin rukoukseen. Amen. Amen. Minä tahtoisin teidän hetkeksi viivättää. Se on pitkä minun elämän story. Joo, mutta teissä lyhykäiseksi. Mutta mä oon lyhyesti sanon muutamalla sanalla. Joo. Vain sen. Kyllä. Mikä on keskeisintä. Kyllä. Jumalan vastaus voi tulla mitä moninaisimmassa merkityksessä. Mm-hmm. Hän kuitenkin vastaa. Mä olin 16 ikäinen. Minä lumihangessa rukoilin taivas alla tuolla Pohjanmaalla lyhyen rukouksen Jumalalle. Äiti oli kuollut. Minä olin orpona. Tunsin heikkoutta. Minä rukoilin Jumalalle hyvin lyhyen rukouksen. Jumala, sinä tunnet minut. Sinä tiedät minut. Herra, minä pyydän sinua. Älä anna minun elämäni tuhoutua. Anna minulle joku, joka pitää minusta huolen. Se oli lyhyt rukous. Anna minulle joku, joka pitää minusta huolen. Enkä minä arvannut, miten kauas tuo rukous meni Jumalan. Sinne albumiin oli se liitetty. Minä olin menossa Ruotsiin. Ja minä onneton en tiennyt tästä elämästä 16-ikäisenä maalaispoikana yhtään mitään.
mulla ei ollut kovin paljon rahaa. En mä tiennyt sitten, paljonko edes tuonne Ruotsiin tuo matka maksaa. Minun piti ostaa junalippu, minun piti ostaa laivalippu ja minun piti sitten vielä sillä pelillä pitkän matkaa junalla päästä Norjan rajalle veljeni luo. Nyt on jännittävä asia. Minä tulin sinne juna-asemaan. Ja miten Jumalan tarkka huolenpito. Jos kello olisi mennyt 10 minuuttia vielä, tuo asema olisi pantu kiinni. Mä olisin jäänyt Mieron tielle. Jumalan aikataulu oli tarkka. Niin sieltä minä kysyin sitä lippumyyjältä suomeksi tietenkin. Että Stolfjärven. Se pyöritti käyrän. Ei ymmärrä. Se haki sieltä varastumia. Kysyi häneltä. Hän tuli siihen ja kysyi, onko se suomalainen? Nyt ole. Mihin sä oot menossa? Stolfjärven. Voi poika varka. Hän sanoi ensin. Miten niin? Se on Norjan ja Ruotsin rajamailla siellä kaukana. Ja se on pienen pieni kylä. Ja kuinka ollakaan, minä olen käynyt juuri tuossa kylässä. Jumalan aika. Eikö ihmeellistä? Hän kysyi minulta. Onko sulla rahaa? Minä annan kaikki, mitä minulla on. Jälleen hän sanoi. Voi poika, varka. Palikko mulla oli 50 markkaa. Niin hän sanoi vaan, voi poika. Hän piti minua kuin piispaa pappilassa. Nyt ajavelkaa. Jumalan antama vastaus sieltä kaukaa, anna minulle joku, joka pitää minusta huolta. Ensimmäinen puolettaja tuli. Tuo varastomiehen täytyy olla uskovainen. Uskovainen mies. Hän posti minulle lipun, antoi matkaevää. Hän vei minut kotiansa, antoi yösijan, herätti aamulla 4 aikaan ja tilasi taksin ja sanoi, kirjoitti lapun, näytä tätä konnerille. Minä tein työtä käsken, minä selvisin sieltä sinne pieneen kylään. Jumala kuuli rukouksen. Sitten vielä minä en voinut olla siellä kauan. Minun piti lähteä eteenpäin. No minne? Tukholma. Pahuuden pesään. Ja jälleen minä rukoilin. Herra, älä anna minun elämäni tuhoutua. Sisareni on. Vei minut hengellisen kokouksen, helluntalaisten kokouksen. Annapa olla. Siellä kokouksessa tuli jälleen huolenpitäjä. Hän kysyi sisarilta, kuka tuo maalaispoika on jo tuolla oven vieressä, kun minä lakkia hipeilen siellä oven vieressä. Niin hän sanoi, se on mun velipoika justiin tullut tänne. Niin hän sanoi, kuule. Jumala on sanonut minulle, sinun täytyy ottaa puoli tuosta potasta. Automies, mutta Jumalan lähettämä.
Ja niin hän otti ja vei kotiansa. Mä sain hänen luona. Sitten tuli päivä, jolloin hän syöpään oli kuolemassa. Minä sanoin hänelle, kuule, kun minä olin nuori, sinä pidit minusta hyvän huolen. Nyt kun sinä olet vanha, minä pidän sinusta nyt vuorostani huolen. Ja hän kirjoitti minulle testamentin vielä. Kuoli Herran luokse päin. Eikö ihmeellinen Herra? Hän kuuli tuon rukouksen. Anna minulle joku, joka pitää minusta huolen. Amen. Kiitos. Joo. Niin, eli huomenna on sitten ravintola 7 ja sitten sunnuntaina vielä Närekartano nurmassa täällä. Närekartano sunnuntai on 13 ja ravintola 7 on 16. Lauantaina eli huomenna. Golgatan veressä voima on, voimani siunattu Herralla on. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Golgatan veressä voima on, voimani siunattu. Voi puhdistaa syntisen, veri voi puhdistaa jokaisen. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Veri voi puhdistaa syntisen, veri voi. Sairaat ja heikot hän parantaa. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Väsyneet sielut nyt tullassa. Sairaat ja heikot hän veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Kahdeksan häihin nyt tutus oin. Kahdeksan häkotta alkaa. Tervetuloa Juha Norolampi, Vuortaneelta. Olet ajanut pitkän matkan ja haluat sitten varmaan tulla vähän aikaisemmin. Joo, kai tässä. Voisin ajatella jotenkin. Kiitos kutsusta. Jumalan rauhaa ja armoa kaikille. Rauhaa. Armoa. Armoa. Noustaisiko, jos on mahdollista, niin noustaisiko ylös ja rukoiltaisiin tähän vielä. Hyvä. Isä kaikkivaltias, pyhä Jumala, kiitämme Isä siitä, että saamme olla tänään koolla rakkaan poikasi Jeesuksen nimessä, täällä Viljon tuvalla. Kiitos, että sinä olet Herra meidän keskellämme täällä.
Siellä missä kaksi tai kolme on Jeesus sinun nimessäsi koolla, niin kuin me nyt olemme täällä, vain sinun nimessäsi koolla. Ja Herra, sinä olet luvannut olla meidän keskellä. Kiitos Herra, että sinä olet täällä sanassasi, hengessäsi meidän kanssamme. Kiitos, että sinä olet täällä laulujen kautta, todistusten kautta osoittanut omaa rakkauttasi ja hyvyyttäsi meitä kohtaan. Kiitos Isä, että me saadaan tänä päivänä turvata Jeesuksen sovitus kuolemaan Golgatan keskimmäisellä ristillä omien syntiemme tähden. Että me saamme tänäkin päivänä syntisinä, armahdettuina sellaisina luottaa siihen, että se riittää, minkä Jeesus sinä teit Golgatan keskimmäisellä ristillä. Jos tänä päivänä joku ei vielä läsnäolijoista, kuulijoista, katselijoista tunne Jeesus sinua omana henkilökohtaisena vapahtajanansa, syntien sovittajana, niin tänäkin päivänä on pelastuksen päivä. Tänäkin päivänä, Herra, sinä kutsut pelastukseen. Se on jokaisen kohdalla mahdollista, tuo pelastus, tuo iankaikkinen elämä. Se on vain sen kautta, että me tulemme, Jeesus, sinun tykösi tässä ja nyt. Ei tarvita sen enempiä kuin vaan tuntea sydämessä ja tietää se, että me olemme kaikki tehneet syntiä ja pois poikenneet Jumala sinun kirkkaudestasi. Ja tänä päivänä Jeesus kutsuu sinua, joka tänä päivänä et ole vielä uudesti syntynyt ylhäältä, et ole saanut syntejäsi anteeksi. Olet sinä minkä ikäinen tahansa. Olet sinä täällä tai tuolla videon toisella puolella. Jeesus kutsuu sinua tänä päivänä. Ja kiitos, että me saamme tänään lähestyä Jeesus sinua. Kaikki ne synteinemme ja kaikki ne meidän hairahduksimme, mitä ikinä me olemme tehneet ja pahoittaneet ihmisten mieliä. Ja Herra, sinä tänä päivänä sanot, että tule minun tyköni. Minä kuolin sinun puolestasi. Minä sovitin sinun syntisi. Ja minä annan sinulle sinun syntisi anteeksi, jos tahdot. Kun sinä pyydät Herralta sinun syntejäsi anteeksi, niin Herra on uskollinen. Hän on luvannut, että hän antaa synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Saat luottaa siihen Jumalan iankaikkiseen sanan lupaukseen, että syntinen saa tänäkin päivänä synnit anteeksi. Ja sinä, joka et ole elänyt niin kuin sinä olisi pitänyt, sinä olet uskossa, sinä elät uskovaisten keskellä, mutta sinä elet ihan muuta elämää kuin sinun tulisi elää. Et elä pyhää elämää, haidahdut siellä täällä, kuljet laita puolelta laita puolelle, kuljet välillä miten sattuu. Sinä, jonka Jumala näkee ja tuntee, sinä, joka esität jotain muuta välillä ihmisten edessä, mitä sinun sydämesi oikeasti on. Tiedä, ystävä, että Jumala näkee sinun sydämessä. Jumala tietää kaikki sinun syntisi, kaikki sinun hairahduksesi, kaiken sen, miten sinä rapaojissakin kuljet, kuin tuhlaaja poika sikakaukaloissakin välillä. Mutta Isä, Jumala kaikki valtias, on tänä päivänä tuo tuhlaaja pojan Isä, joka avoimena sylillä ottaa sinut vastaan, jos sinä vain tulet hänen tykönsä. Totisella sydämellä, jos sinä menet itseesi, jos sinä käännyt pois pahoilta teiltäsi. Lankeemuksen tieltä ja tee täyttä totta Herrasi edessä. Hänellä on vielä armoa sinulle. Hänellä on vielä rakkautta sinua kohtaan. Kun sinä vain juokset hänen tykönsä ja tunnustat hänelle hänen edessänsä, syntisi kaikki. Älä jatka enää samaa elämää. Älä kulje enää mieron tiellä. Älä tee niitä syntiä, minkä puolesta Jeesus kuoli Golgatalla. Hän kutsuu sinua tänään totiseen parannukseen. Hän kutsuu sinua tulemaan pyhän elämään. Jeesuksen veri riittää sinunkin puolestasi tänäkin päivänä, tänäkin iltana. Ei ole niin suurta syntiä, mitä me voimme tehdä. Ei ole sellaista pahaa tekoa, mitä emme saisi anteeksi, jos me emme kiellä Jeesusta. Hän kutsuu sinua vakavasti tänä päivänä. Älä leiki, älä pelleile näillä asioilla, sillä Herra tuntee sinun sydämesi täysin läpikotaisin. Isä, me kiitämme, että sinä näet jokaisen sydämen ja tiedät kaiken. Ja jokainen, joka katuu syntejä, saa tänä päivänä synnit anteeksi.
Jeesuksen nimessä. Jää meitä siunaamaan johdattamaan. Aamen. Tälle illalle olen saanut semmoisen otsikon ja aiheen, joka on autuas, joka ei loukkaannu. Autuas, joka ei loukkaannu. Ja Raamattu kertoo meille Uudessa testamentissa paljon erilaisista loukkaantumisista. Kuinka ihmiset loukkaantuvat, jos mihinkäkin asiaan. Monet loukkaantuivat Jeesukseenkin, koska olivat odottaneet toisenlaista Messiasta, kuin hän sitten olikin tullessaan kansansa keskelle. Monet loukkaantuivat Jeesukseen, koska hän oli erilaisen, eli erilaisen elämän kuin mitä häneltä juutalaisetkin odottivat. Jeesus eli vaatimattoman ja suorastaan askeettisen elämän, eikä ollut lainkaan sellainen, josta juutalaiset olisivat halunneet itselleen kuningasta, jota he kyllä odottivat. Tai toiset loukkaantuivat Jeesuksen puheisiin, hänen opetuksiinsa. Ne tuntuivat monista aivan liian vaikealta ymmärtää tai ottaa vastaan, saatikka niitä seurata ja noudattaa. Matteuksen evankeliumin 11. luvussa ja jakeessa 1-6 kerrotaan näin. Ja kun Jeesus oli antanut 12 opetuslapselleen kaikki nämä käskyt, niin hän lähti sieltä opettamaan ja saarnaamaan heidän kaupunkeihinsa. Mutta kun Johannes vankilassa ollessaan kuuli Kristuksen teot, lähetti hän opetuslapsiansa sanomaan hänelle, oletko sinä se tuleva vai pitääkö meidän toista odottamaan? Niin Jeesus vastasi ja sanoi heille, menkää ja kertokaa Johannekselle, mitä kuulette ja näette. Sokeat saavat näkönsä ja rammat kävelevät, pitaliset puhdistuvat ja kuurot kuulevat ja kuolleet herätetään ja köyhille julistetaan evankeliumia. Ja sitten Jeesus sanoo, ja autuas on se, joka ei loukkaannut minuun. Ajatelkaa, vaikka Johannes Kastaja oli vähän aikaa aikaisemmin ilmoittanut koko kansalle, että Jeesus oli tuo hänen jälkeensä tuleva Messias, tuo Jumalan poika, joka kastaa pyhällä hengellä, ja että hän on Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Kaikenlaiset ilmoitukset hän oli kansan edessä tehnyt ja sitten kuitenkin hän oli joutunut vankeuteen, niin hän alkoi sydämessään miettimään, että onko Jeesus kuitenkin se, josta on puhuttu ja pitääkö meidän kuitenkin toista odottamaan. Ehkä Johannes oli alkanut oudoksumaan myös Jeesuksen toimintaa tai hänen tapaansa elää tai hänen opetuksiansa. Jotkut loukkaantuivat nimittäin siihenkin, että Jeesus paransi ja teki ihmeitä kansan seassa, varsinkin jos oli kyse sapatista. Mutta Jeesus kutsui autuaksi niitä, jotka eivät loukkaannu häneen. Mutta se on totta tänäkin päivänä. Jeesus kutsuu autuaksi meitä, jos emme loukkaannu häneen. Tässä käytetään loukkaannu-sanassa tämmöistä kreikankielistä sanaa kuin skandalitso, skandaali. Se tulee sieltä. Kreikankielinen skandalitso-sana on verbi ja sen substantiivi on skandalon. Tällainen sanakirjan tekijä kuin Henry Thayer vuonna 1886 jo teki hyvin arvostetun sanakirjan, jota nykyäänkin käytetään hyvin paljon. Ja hän kertoo näistä sanoista tällä tavalla. Hän oli yhdysvaltalainen presbyteerisen kirkon pastori ja teologi. Skandalon substantiivina ensinnäkin kertoo tai tarkoittaa, että se on ansa, loukku, ansatikku tai ansaksi tehty liikkuva keppi. Toiseksi se kertoo tielle asetetusta esteestä, joka aiheuttaa kompastumisen tai kaatumisen. Se voi kuvata kiviä, joka aiheuttaa kompastumisen. Skandaloon kuvanollisesti sovellettiin Jeesukseen Kristukseen, jonka persoona ja toiminta olivat niin ristiriidassa juutalaisten Messiasta koskevien odotusten kanssa, että he hylkäsivät hänet ja itsepäisyydellään tekivät haaksirikon pelastusmahdollisuuksistansa. Näin sanakirja kertoo. Ja neljänneksi, kuka tahansa henkilö voi olla
niin sanottu skandalon, tai mikä tahansa asia, joka vetää ansan lailla erehdyksiin tai syntiin. Ja kun tämä käännetään verbinä skandalizo, niin se tarkoittaa, että asetetaan tielle kompastuskivi tai este, johon toinen voi kompastua tai kaatua. Metaforisesti eli kuvainnollisesti voi loukata toista. Sillä tarkoitetaan, että houkutellaan tai vietellään syntiin. Tai saadaan henkilö epäluottamukseen ja hylkäämään sellaisen, johon hänen tulisi luottaa ja totella. Se kuvastaa putoamista. Tai se kuvastaa loukkaantumista toiseen henkilön, eli nähdä toisessa henkilössä sellaista, mitä paheksua ja mikä estää minua tunnustamasta esimerkiksi hänen auktoriteettiaan. Saada toinen arvostelemaan toista epäsuotuisesti tai epäoikeudenmukaisesti. Aiheuttaa tyytymättömyyttä johonkin asiaan, suututtaa, olla tyytymätön, närkästynyt. Näin valtava merkitys on skandalon substantiiville skandalizo-verbille. Se tarkoittaa siis ensisijaisesti ansan virittämistä, vietellä, langettaa loukkaantumisten tai muun vastaavan kautta. Kuinka usein me elämässämme itse olemme huomanneet matkan varrella, kuinka me olemme loukkaantuneet monenlaisiin asioihin tai ihmisiin. Me kristittyinä tiedämme, että meidän kuitenkin tulee aina antaa anteeksi ja pyytää anteeksi. Tänään emme käsittele sitä, miten me ihmisten kanssa toimimme ja loukkaannumme. Me käsittelemme enemmänkin sitä, että kuinka me loukkaannumme helposti Jeesukseen. Jeesus opettaa meille Uudessa testamentissa, että meidän ei tulisi koskaan loukkaantua häneen. Sillä silloin me pysymme autuaina, joka tarkoittaa, että me olemme äärimmäisen siunattuja, ylionnellisia. Raamatusta katsotaan joitakin kohtia näistä erilaisista loukkaantumistapauksista tänään. Muutama niistä. Kylväjä vertaus on tuttu vertaus meille. Ja sen selityksessä Jeesus kertoo ihmisestä, joka kuulee sanan. Matteus 13 luku ja jake 20-21 kertoo näin. Mikä kallio perälle kylvettiin, on se, joka kuulee sanan ja heti ottaa sen ilolla vastaan. Mutta hänellä ei ole juurta itsessään, vaan hän kestää ainoastaan jonkun aikaa. Ja kun tulee ahdistus, täällä ei sanota jos, ja kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, niin hän heti lankeaa pois. Tässä käytetään skandalizo-sanaa. Tässä on siis henkilö, joka on kuullut sanan, ottaa sen ilolla vastaan. Eli hän tulee uskoon. Mutta sanotaan, että hänessä ei ole juurta itsessänsä. Se tarkoittaa, että hän ei lähde siis uskon tiellä kasvuun. Tämmöinen uskova iloilla ottaa evankeliumin ilosanoma vastaan ja tulee uudesti syntyä ylhäältä, tulee Jumalan lapseksi, mutta hän jättää sen ikään kuin siihen. Hän ei juuru Jumalan sanaan, hän ei lue sitä, hän ei kuuntele sitä opetusta, mitä seurakunnissa annetaan, eikä hän tutkiskele itse Jumalan sanan rukouksessa ja ota siitä opiksi. Hän ajelehtii tuulen lailla, tuulen vietävänä siellä täällä ja pitää itseänsä pelastettuna. Kun sitten tuleekin ahdistus, niin kuin tässä on, kun tulee ahdistus, ei vain sanottu, että jos tulee ahdistus. Kun sitten ahdistus tai vaino tulee sanan tähden, niin hän heti lankeaa pois, sanotaan täällä. Eli se tarkoittaa sitä, että hän luopuu uskosta, koska hän loukkaantuu siihen, että häntä vainotaan, tai hän joutuu jonkinlaiseen ahdistukseen ihmisten taholta, koska hän uskoi Jeesukseen. Sen tähden tässä lankeamiskohdassa, että heti lankeaa pois tuossa sanassa, käytetään sanaa skandalizo. Eli tämä tarkoittaa loukkaantumista. Se on se tapa, millä lailla hän lankeaa pois uskosta. Tällaiselle ihmiselle oli opetettu, tai hän oli itse ajatellut itsekseen, että hänen elämänsä sujuu ilman vaikeuksia, ahdistuksia tai vainoa, kun hän nyt on Jeesuksen oma. Hänellä oli kenties julistettukin toista Jeesusta, toista evankeliumia, tai hän oli itse sellaisen itsellensä tehnyt, niin sanotun kultaisen vasikan. Aivan kuin Israelin kansa, kun Mooses viipyi vuorella, kansa teki itsellensä Jumalan kultaisesta vasikasta.
jota tämäkin henkilö sitten halusi seurata ja palvoa, koska se oli sellainen Jeesus hänelle kuin hän itse halusi. Hänessä ei ollut juurta itsessään, eli hän ei ollut suostunut oppimaan Jumalan sanasta sitä, mitä todellinen evankeliumin oppi tarkoittaa hänenkin kohdallaan. Hän oli siis loukkaantunut Jeesukseen, eli Jumalan sanaan. Ja siksi hän ei osannut varautua lainkaan siihen, että jonain päivänä hänenkin uskonsa koetellaan, koska kaikkien usko koetellaan. Ja silloin tuli ahdistus tai vaino sanan tähden. Ja kun se sitten tuli, niin hän heti lankesi pois uskostaan. Juuri näiden syiden tähden. Hän loukkaantui, koska hänellä oli rakennettu toisten tai itsensä toimesta ansa, johon hän lankesi. Jumala on antanut sanansa meille käsikirjaksi, ohjekirjaksi, jota lukemalla, opiskelemalla me pääsemme eteenpäin. Ja osaamme tietää, mitä meidän edessämme tulee olemaan. Ja Jumalan sana on myöskin, joka tuomitsee meidät viimeisenä päivänä. Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumin 12. luvussa 47-48 jakeessa näin, että ja jos joku kuulee minun sanani, eikä niitä noudata, niin häntä en minä tuomitse, sillä en minä ole tullut maailmaa tuomitsemaan, vaan pelastamaan maailman. Hän siis maan päällä vaeltaessansa eli sillä tavalla, että hän oli pelastajana täällä. Hän ei tuominut sen tähden ketään, jos ei joku noudattanut hänen sanansa, mutta sitten hän sanoo, joka katsoo minut yleen eikä ota vastaan minun sanojani, hänellä on tuomitsijansa. Se sana, jonka minä olen puhunut, se on tuomitseva hänet viimeisenä päivänä. Eli jos me emme ota vastaan sitä sanaa, minkä Herra on meille antanut, me tulemme viimeisenä päivänä sen sanan mukaisesti tuomituiksi. No tämän kaltainen kallioperälle kylvetty tapaus on malli esimerkki siitä, että se on hyvin yleinen vihollisen ansa, jonka se pyrkii virittämään uskovien elämään. Nimittäin erilaiset harhaopit, erilaiset eksytykset ovat näitä ansoja, joihin ihminen johdatetaan. Jumalan sanaa muutetaan sellaiseksi, ettei se enää olisikaan se pelastava evankeliumi, jossa meidän tulisi pysyä ja joka meidät lopulta vie pelastukseen perille asti. Paavalihan kirjoitti Korinton seurakunnalle ensimmäisessä Korinton kirjeessä 15. luvussa tästä asiasta selvästi ensimmäisessä ja toisessa jakeessa. Hän kertoo näin, veljet, minä johdatan teidät tuntemaan sen evankeliumin, jonka minä teille julistin, jonka te myöskin olette ottaneet vastaan ja jossa myös pysytte ja jonka kautta te myös pelastutte, jos pidätte siitä kiinni semmoisena kuin minä sen teille julistin, ellette turhaan ole uskoneet. Ei siis riitä se, että me jonain päivänä tulimme uskoon ja kuulimme Jumalan sanan ja me saimme syntimme anteeksi. Niinhän tässäkin sanoi Paavali, että minä julistin teille sanan, ja otitte sen vastaan, ja sitten sen jälkeen he pysyivät siinä sanassa. Ja vain sen kautta pelastus tulee, jos me pysymme ja pidämme siitä kiinni semmoisena kuin Paavalikin on sen meille antanut, eli kuinka tänne kirjoihin se on kirjoitettu. Se on aitoa evankeliumia, ainoa evankeliumi, joka pelastaa. Esimerkiksi menestysteologia ja uskonsanan oppi vääristää oikean evankeliumin. Lupaavat vain siunauksia, menestyksiä, onnistumista, onnellisuutta, terveyttä ja suurta minän hyvinvointia. Liberaaliteologia ja hyperarmoksi kutsuttukin oppi lupaavat varmaa taivaspaikkaa kaikille, jotka uskovat vain huulillaan Jeesuksen olemassaoloa. Ei tarvita kääntymystä eikä parannuksen tekoa syntielämästä, koska armo peittää kaiken. Isot tunnustuskunnat, kuten katolinen, ortodoksinen ja luterilainen kirkko, lupaavat varman turvapaikan, taivaspaikan kaikille, jotka on kastettu lapsina. Kasteen armo riittää ja vie perille asti. Se on heidän ydinoppinsa.
Reformoitu kalvinistinen kirkko monine muotoinen lupaa varmaan pääsyn taivaaseen kaikille niille, joiden puolesta Jeesus Kristus on oikeasti kuollut. Nimittäin tässä kalvinistisessa opissa on niin sanottu viisipisteinen oppi, jota kutsutaan tulip-opiksi näin suomennettuna myöskin. Se tulee sanoista total depravity, T, U, unconditional election, L, limited atonement, ja I, irresistible grace, ja P, perseverance of the saints. Mutta ei mennä siihen enempää, mutta tässä kohdassa, L-kohdassa, puhutaan limited atonement, eli rajallinen sovitus. Kalvinistinen oppi, joka on Suomessa levinnyt hirvittävällä vauhdilla ja leviää koko ajan eteenpäin. Sanoo näin muun muassa tässä opissansa, että se on rajallinen tai erityinen sovitus, tarkoittaa sitä, että Kristus kärsi synnin täyden rangaistuksen kaikkien Jumalan valittujen puolesta. Ja tarkoittaa ennalta valittujen puolesta. Hänen ristin kuolemansa on tehokas sovitus, joka todella pelastaa kaikki ne, joiden puolesta hän antoi itsensä alttiiksi. Näin Kristuksen sovitus rajoittuu seurakuntaan. Vain seurakunta eli aidot uskovat on sovitettu Jumalan kanssa. Eli se tarkoittaa sitä, että Jeesus ei kuollutkaan kaikkien syntisten puolesta. Mutta eikö se Johannes 3.16 sanonut jo suoraan meille? Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hän olisi iankaikkinen elämä. Ja koko Raamattu todistaa, että Jeesus kuuli koko maailman syntien tähden. Mutta tämmöisiä esimerkiksi ovat reformoidut kalvinistisen kirkon jäsenet, joissa he ajattelevat, että he ovat vain niitä valittuja, jotka pysyvät sitten loppuun asti myöskin uskossa, koska tämä samainen oppi opettaa, että tämmöinen uskoontunut ei voi koskaan langeta pois uskostansa. Kalvinismi edustaa siis kerran pelastettu, aina pelastettu oppia, jota taas sen Raamattu ei opeta. Kalvinismissa on myöskin tämmöinen kuin sessationismi vallalla, suurimmalta osalta. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki armolahjat ovat lakanneet olemasta. Niin, eli silloinhan se tarkoittaa, että pyhä henkihän ei enää toimi lainkaan. No, tämä on vaarallinen oppi, koska se lakkauttaa aika pitkälti Jumalan pyhän hengen toiminnan. Ja tiedätte, että tänä päivänä Suomessa on paljon seurakuntia, jotka ovat kalvinistisia tavalla tai toisella. Ja se leviää varsinkin nuoremman aikuisväen joukossa kovaa vauhtia. Paljon muitakin ansoja on saatana virittellyt ja matkan varrella meidän uskovien harhaanjohtamiseksi totuuden tieltä. Yksi tällainen ansa, joka näyttelee nyt lopun ajan viimeisinä päivinä yhä suurempaa roolia, josta mainitsin jo viime kerralla, muun muassa kun puhuin närekartanolla aikain merkeistä. Yksi suurimpia viimeisen päivän eksytyksiä on sellainen oppi Jeesuksen salaisesta tulemuksesta ja seurakunnan salaisesta ylöstempauksesta karitsan häihin taivaaseen 7 vuodeksi, kun sillä aikaa maailmaa kohtaa suuri ahdistus ja Jumalan tuomio. Raamattu sen sijaan opettaa meille, että kun 7. eli viimeinen vasuuna soi, niin silloin sanotaan, että maailman kuninkuus on tullut meidän Herrallemme ja hänen voidellullensa, ja hän on hallitseva aina ja iankaikkisesti. Ja kaikki valtias on ottanut hallituksen, sanoo ilmestyskirjan 11 luku 15-17 jake. Myöhemmin ilmestyskirjan 19 luvussa sanotaan jakeessa 6-9, että kun kaikki valtias on ottanut hallituksen, niin silloin karitsan hää ovat tulleet. Eli Raamattu näiden jakeiden kautta kertoo täysin selvästi, että karitsan häät eivät ala taivaassa ennen Jeesuksen paluuta maan päälle, vaan vasta kun viimeinenkin pasuna on soinut ja Jeesus palaa maan päälle ottaakseen hallituksen ja alkaa 1000 vuoden valtakunta. Mutta silti, vaikka tämä asia on Raamatussa kerrottu selvästi, niin suurin osa kristityistä uskoo tänäkin päivänä toisen evankeliumin tästäkin asiasta, koska he ovat
loukkaantuneet Jeesuksen sanaa. Ja tämä on yksi suurimmista viimeisistä sukupolvia koskevista eksytyksistä. Se on ansa, joka tulee langettamaan uskosta pois miljoonia uskovia tulevina vuosina. Miten Jeesus puhui tähänkin liittyen ennen pois lähtöön opetuslapsilleen? Matteuksen 24 luvussa jakeesta 3 jakeeseen 10 hän sanoi näin, tai tässä sanotaan näin. Ja kun hän istui Öljymäellä, tulivat opetuslapset erikseen hänen tykönsä ja sanoivat, sano meille milloin se tapahtuu ja mikä on sinun tulemuksesi ja maailman lopun ajan merkki. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi heille, katsokaa ettei kukaan teitä eksytä. Sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen Kristus, ja he eksyttävät monta. Ja te saatte kuulla sotien melskettä ja sanomia sodista, katsokaa että te peljästy, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei ole vielä loppu. Sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan, ja nälänhätää ja maanjäristyksiä tulee monin paikoin. Mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Tätähän me olemme nähneet ympärillämme jo vuosikymmenien ajan. Sitten sanotaan, silloin teidät annetaan vaivaan, ja teitä tapetaan, ja te joudutte kaikkien kansojen vihattaviksi minun nimeni tähden. Niin kun nämä synnytystuskat ovat alkaneet, niin sen jälkeen tapahtuu se, että teidät annetaan vaivaan, teitä tapetaan, joudutte kaikkien kansojen vihattaviksi minun nimeni tähden. Se ei ole vielä, koska kaikkialla maailmassa ei ole vielä kristittyjen vaino, mutta se tulee. Ja sitten sanotaan, ja silloin monet lankeavat pois, ja he antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toistaan. Tässäkin käytetään sanaa skandalizo. Jeesus sanoi ensin, että ei kukaan teitä eksyttäisi. Eli opeta tai julista jotain muuta oppia kuin mitä Raamattu opettaa, mitä Jeesus on puhunut meille. Tai apostolit. Sitten hän sanoi, että silloin teidät annetaan vaivaa. Eli me joudumme kaikkien kansojen vihattaviksi. Siis on maailmanlaajuinen vaino tulossa Jeesuksen uskoville. Ja tuo vaiva on triplissana. Kreikan kielellä, joka tarkoittaa painetta, taakkaa, ahdistusta, tuskaa ja vainoa. Jeesus sanoo, että tällainen tulee. Ja kaikkien kansojen vihattaviksi Jeesuksen nimen tähden joutuvat uskoon. Sitten hän sanoo, että monet lankeavat pois. Jos meitä on parikymmentä paikalla, en ole laskenut, monet tarkoittaa, että suuri joukko tästä. Jos ajateltaisiin näin yksinkertaisesti. Ja tietenkin rukoilin toivon, että kukaan meistä ei lankeaisi pois. Tulee siis suuri luopumus. Ei tule suurta herätystä, vaan tulee suuri luopumus. Kun todellisuus paljastuukin miljoonille uskoville ympäri maailman, ja erityisesti varautumattomille ja valvomattomille länsimaiden hyvinvointiyhteiskunnan uskoville, tyhmille neitsyille, joita me edustamme. Nämä uskovat on langetettu ansaan, jossa he kuvittelevat pääsevänsä täältä pois ennen suurta ahdistusta ja vaikeita aikoja, kun Jeesus tulee heidät hakemaan salaisesti pois taivaaseen ennen sitä. Valtava petos. Mutta kun totuus tulee jonain päivänä heillekin vastaan, eli se, että uskovat käyvät sen kaiken ahdistuksen ja vaikean ajan lävitse yhdessä maailman kanssa, kunnes Jeesus tulee takaisin näkyvällä ja kuuluvalla tavalla, niin he lankeavat pois uskostansa aivan samalla tavalla kuin kylväjä vertauksen kalliolle kylvetyn siemen osalta saimme lukea aiemmin. Nämäkin ihmiset ovat nimittäin muodostaneet itselleen oman opin, oman evankeliumin, ovat rakentaneet kultaisen vasikan, jota tahtovat seurata ja palvoa, joka veisi heidät ilman kipuja tuskia perille pois turvaan kaikelta pahalta, jota Raamattu kertoo kuitenkin kaikkien uskovaisten viimeisinä päivinä kohtaavan. Sanohan Raamattu selvästi esimerkiksi ilmestyskirjan 7. luvussa tästä suuren ahdistuksen aikana,
tulevasta joukosta, joka ei ole joukko, joka on ylöstempaistu taivaaseen, vaan se on joukko, joka tulee marttyyri kuolevan kautta taivaaseen suuren ahdistuksen aikana. Ilmestyskirjan 7. luvussa 14-17 jakeissa sanotaan näistä: nämä ovat ne, jotka siitä suuresta ahdistuksesta tulevat, ja he ovat pesseet vaatteensa ja valkaiset ne karitsan veressä, eli ovat pysyneet uskossa. Sen tähden he ovat Jumalan valtaistuimen edessä ja palvelevat häntä päivät ja yöt hänen temppelissään, ja hän, joka valtaistuimella istuu, on levittävä telttamajansa heidän ylitsensä. Sitten sanotaan: ei heidän enää tule nälkä, eikä enää jano, eikä aurinko ole sattuva heihin, eikä mikään helle. Sillä karitsa, joka on valtaistuimen keskellä, on kaitseva heitä ja johdattava heidät elämän vetten lähteille, ja Jumala on pyyhkivä pois kaikki kyyneleet heidän silmistänsä. Niin, tässä kuvataan sitä suurilukuista, valkopukuista joukkoa, joka tulee suuresta ahdistuksesta. Ja siinä sanotaan, että heidän ei enää tule nälkä eikä enää jano. Ja se tarkoittaa, heidän on siis ollut jano ja nälkä. Ja koska he tulevat suuresta ahdistuksesta, siitä ajasta, niin silloin tapahtuu niin, että kun antikristuksen hallinta-aika on 42 kuukautta, siinä aikana, joka kumartaa tuota antikristusta ja ottaa sen merkin oikean käteensä tai otsaansa, hänellä on oikeus ostaa ja myydä. Mutta joka ei kumarra petoa antikristusta eikä ota merkkiä, hänellä ei ole mahdollisuus ostaa eikä myydä. Ja silloin kaikille uskovaisille tulee nälkä ja tulee jano. Ja monet kuolevat nälkään ja janoon. Siksi tässä sanotaan, kun he pääsivät perille sen kuoleman jälkeen, että ei heidän enää tule nälkä eikä jano. Sitten sanotaan, että eikä aurinko ole sattuva heihin eikä mikään helle. Mitä tämä voi tarkoittaa? Tässä lainataan Jesajan kirjan 49 luvun 10 jaetta, ja sen lisäksi Jesajan 30 luvun 26 jae antaavat molemmat ymmärtää, että Herra pelastaa suuresta auringon poltteesta ja helteen kuumuudesta omiansa viimeisinä päivinä. Kuun valo on oleva auringon valon kaltainen, ja auringon valo 7-kertainen sanotaan tuossa kohdassa. Ja kertoo mahdollisesti kovasta kuumuudesta, joka vallitsee viimeisinä päivinä suuren ahdistuksen aikana, jonka keskeltä myös nämä ihmiset suuresta ahdistuksesta tulevat. Ne helteet, mitä me olemme kokeneet näinä viime kesinä, ovat pientä esimakua siitä, mitä viimeisinä päivinä tulee olemaan. Aurinko tulee polttamaan niin valtavalla tuholla, että ihmisiä kuolee siihen auringon poltteeseen. Niin, nytkin vanhukset ja heikkokuntoiset ja sairaaloiset ihmiset kuolevat ympäri maailmaa, kun helle aalto tulee. Mutta kun he pääsevät perille, valkopukuinen joukko, niin heille sanotaan, että eikä aurinko ole sattuva heihin eikä mikään helle. Sitten sanotaan, että Jumala on pyyhkivä pois kaikki kyynelet heidän silmistänsä. On siis ollut suuri suru, on siis ollut valtava tuska, jonka keskeltä pyhät tulevat. Suuri ahdistus ja vaino Jumalan sanan tähden, Jeesuksen nimen tähden. Näin Raamattu opettaa, näin Jeesus meille puhuu, mutta monet loukkaantuvat siihen, mitä Jeesus meille puhuu. Sillä suuren ahdistuksen ja vainojen koittaessa pyhille tapahtuu suuri jakautuminen kahtia. Toiset luopuvat uskosta ja toiset kestävät loppuun asti. Tapahtuu suuri luopumus, mistä jo tämä toinen tessalonikalaiskirja, toinen luku ja kolmas jae puhuu. Kertoo, että tämä suuri luopumus on toinen niistä merkeistä, joka tapahtuu ennen Jeesuksen tulemusta ja ensimmäistä ylösnousemusta, eli meidän kokoontumistamme hänen tykönsä. Toinen merkki on antikristuksen ilmestyminen meidän keskellemme. Toinen tessalonikalaiskirja, toinen luku, 1-4 jakeet sanovat näin: mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseemme hänen tykönsä, niin me pyydämme teitä, veljet,
ette anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään mukaan meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne, niin että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne peljästyttää, ikään kuin Herran päivä jo olisi käsissä. Herran päivä tarkoittaa sitä aikaa, kun Jeesus tulee takaisin ja ensimmäinen ylösnousemus tapahtuu, eli kaikki Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin tähän maan päälle, saavat ylösnousemusruumiin. Ja sitten samassa hetkessä, kun tämä tapahtuu, meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, meidät yhdessä heidän kanssansa temmastaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Se on ensimmäinen ylösnousemus. Ja silloin, kun Jeesus tulee näkyvällä tavalla, kun 7. pasuna soi, niin silloin alkaa varsinaisesti Herran päivä. Siinä on nämä vihan maljat ja näin poispäin. Mutta tässä sanotaan, älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään tavalla, sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy kadotuksen lapsi. Eli ennen kuin Jeesus tulee, ennen kuin ensimmäinen ylösnousu, ennen kuin kukaan nousee ylös haudoistansa, ennen kuin kukaan menee Jeesusta vastaan, niin tapahtuu suuri luopumus ja antikristus ilmestyy tai paljastetaan, niin kuin kreikan kielen sana oikeasti pitäisi kääntää. Tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai jumaloitavaksi kutsutaan niin, että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Silloin Israelin kansa ottaa vastaan antikristuksen messianaansa ja niin poispäin, koska he odottavat edelleen messian tuloa. Ei mennä siihen. Tämä oppi salaisesta tempauksesta on vihollisen virittämä ansa. Suuret määrät länsimaista kristityistä ovat nielaiseet tämän ansan. Mitä Matteus 24.10 jae sanoikaan meille? Ja silloin monet lankeavat pois, eli loukkaantuvat, skandaliitsovat. Siihen, että heille on opetettu väärin kaikki. Heitä ei ole kukaan valmistellut siihen aikaan, mikä on edessäpäin, ja he eivät kestä uskossa. Ja sanotaan, he antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toistaan. Antaa toisensa alttiiksi on kreikan kielen sana paradidomi, tarkoittaa ilmi antaa ja pettää toisensa tässä yhteydessä. Näistä, joita on petetty, niistä tulee toisten uskovien ilmiantajia, koska seurakunta menee maan alle. Kaikki seurakunnat lakkautetaan. Mitään toimintaa ei voi harjoittaa, uskonnollista toimintaa. Ei Jeesuksen puheita voi pitää enää, kun se pimeä aika tulee. Kaikki maanpäällinen toiminta lakkautetaan ja kaikki toiminta uskovien kesken menee maan alle, niin sanotusti, salaiseksi. Mutta kun tuona aikana, ahdistuksen aikana, heikko uskoisi, jota on harhaan johdettu tähän petokseen, tähän saatanan juoneen, he loukkaantuvat, niin he antavat ilmi tuolla ja tuolla kokoontuvat uskovansa. Koska he eivät enää ole uskovien joukossa. Koska heidän uskonsa ei kestänyt. He ilmiantavat veljensä, entiset veljensä ja sisarensa. Ja ne, jotka on petetty väärillä opeilla, antavat ilmi myös opettajansa. Se sanotaan, että vihaavat toinen toistaan. Viha paljastaa heidän todellisen sydämensä luonteen, joka ei ole pyhittynyt parannuksen teon kautta, vaan he vieläkin kantavat sydämessään vihan juurta, joka nyt paljastuu ahtaan tilan, ahtaan ajan keskellä. Vihollisen ansa, tämä petos. Eksytys vie miljoonia uskovia kadotuksen, kun viimeinen näytös alkaa. Ja tähänkin soveltuu tämä varoituksen sana, minkä Jeesus sanoi. Ja autuas on se, joka ei loukkaannut minua. Lihallinen uskova, pinnallista elämää elävä pyhä, ei halua kuulla sitä, mitä Jeesus opettaa meille Raamatusta viimeisinä päivinä, viimeisistä päivistä. Koska ihminen ei luonnostaan kuitenkaan halua kukaan kokea kärsimystä eikä ahdistusta elämään.
niin sellaiseen tarpeeseen tulevat juuri tilauksesta nämä korvasyyhyn puhutut opetukset. Suoranaiset sadut, kaikista ihanista tulevaisuuden näkymistä, joissa tällaiset pyhät näkevät itsensä vain ylistävän ja palvovan ja iloitsevan toisten samankaltaisten pyhien kanssa taivaassa Karitsan hääaterialla 7 vuoden ajan, sillä aikaa kun koko maailma kärsii täällä ahdistuksen ja vainon ajat. Ja koska Raamattu ei opeta tällaista fantasiaa, luopumuksessa ja pinnallisessa kristillisyydessä eläville länsimaiden hemmotelluille ja eksytetyille uskoville, niin näiden eksyttävien opettajien ja satusetien on pitänyt vääristää Jumalan sanaa monissa eri kohdissa saadakseen omat tarinansa vahvistetuiksi edes joillain jakeilla Raamatusta. Mutta kun me tarkastellaan näitä jakeita, näitä irrallisia jakeita, tarinoita ja sitä koostuvaa sillisalaattia tarkemmin, niin se romahtaa kuin tuulessa, pienessäkin tuulessa romahtava korttitalo. Se ei kestä Jumalan sanan tutkimista ja koettelua. Mutta Raamatun ilmoittama totuus kestää aina kaiken tarkastelun ja pysyy varmana ja vahvana loppuun asti. Onkin vain eri asia, rakkaat pyhät. Otammeko me sen vastaan sellaisena kuin se on meille ilmoitettu, vai loukkaannummeko me siihen aina niiltä osin, kun se ei miellytä meidän lihallista ja turmeltunutta luontoa? On hyvä muistaa, että on äärimmäisen vakavaa ja vaarallista loukkaantua Jeesukseen, eli Jumalan sanaan. Sillä tuo Jumalan sana on ainoa, joka voi meidät pelastaa. Ainoa, joka vie meidät perille asti. Kuten Paavali kirjoitti tuossa ensimmäisen korintolaiskirjan 15. luvussa. Minä teille julistin, jonka te olette ottaneet vastaan, jossa te myös pysytte ja jonka kautta te myös pelastutte, jos pidätte siitä kiinni semmoisena, kun minä sen teille julistin. Älä siis rakas pyhä loukkaan Jeesukseen, kun hän puhuu sinulle Raamatun kautta, kun sinä luet sitä ja kun sinä kuuntelet sitä opetusta, tarkista aina jokaisen opetus, niin minun kuin kaikkien muidenkin opetus, Raamatusta. Älä koskaan usko ketään puhujaa. Minä en usko ketään puhujaa. En itseänikään. Minun pitää aina tarkistaa omat saarnannekin Raamatusta, ennen kuin minä puhun ne teille. Koska niin minä valmistan Raamatusta ne sanat. Mutta älä loukkaannu myöskään niihin palvelijoihin, jotka vielä tänä päivänä julistavat Jumalan sanaa niin kuin se on kirjoitettu, jos sellaisia vielä tänä päivänä ja tänä aikana tulet löytämään. Me nimittäin liian usein katsomme luonnollisilla silmillämme ja ajattelemme Herran palvelijoista tai velistä tai sisarista lihallisen luontomme mukaisesti. Joskus Herra voi keskuudestamme nostaa palvelijan, jonka kautta hän tahtoo meille puhua, mutta me katsomme häntä aivan kuten Jeesuksellekin kävi hänen lihansa päivinä. Ja siitä hän kerrotaan Matteuksen evankeliumin 13. luvussa 54-58 jakeissa. Sanotaan, että hän tuli kotikaupunkiinsa ja opetti heitä heidän synagogassaan niin, että he hämmästyivät ja sanoivat, mistä hänellä on tämä viisaus ja nämä voimalliset teot. Eikö tämä ole se rakentajan poika? Eikö hänen äitinsä ole nimeltään Maria? Ja hänen veljensä Jaako ja Joose ja Simon ja Juudas. Ja eivätkö hänen sisarensa ole kaikki meidän parissamme? Mistä sitten hänellä on tämä kaikki? Ja he loukkaantuivat häneen. Tässä on jälleen tämä skandalisuussana. Mutta Jeesus sanoi heille, ei ole profeetta halveksittu muualla kuin kotikaupungissaan ja kodissaan. Ja heidän epäuskonsa tähden hän ei tehnyt siellä montaa voimallista tekoa. Tässä siis Jeesuksen ystävät ja entiset naapurit loukkaantuivat Jeesukseen. Hänen tavallisesta taustastaan he loukkaantuivat, hänen perheensä yleisestä taustasta. He tunsivat nämä perheen jäsenet. Hänen muodollinen koulutuksensa kenties myöskin loukkasi heitä. Hänen puuttuvasta virallisesta uskonnollisesta asemastaan, monista muista epäolennaisista tai toissijaisista asioista. He katsoivat luonnollisilla silmillään ja päättivät ulkoisten asioiden mukaan. Sinun asuinympäristössä voi joku Herran vaikuttamana nousta
ja alkaa puhumaan, julistamaan tai kertomaan ilmestyksistänsä, näystänsä, unistansa, jonka Jumala on laskenut hänen sydämellensä. Saattaa olla sinulle hyvinkin tuttu. Saattaa olla, että sinut elänyt nuoruudesta asti hänen kanssansa. Olet käynyt samaa koulua, olet ollut ehkä työpaikassa hänen kanssansa tai harrastuksissa tai muutoin tahansa, tai on jopa perhe tuttu sinulle. Yhtäkkiä Jumala ottaa hänet käyttöönsä ja sinä ajattelet, että no joo, minä kyllä tunnen tuon. Se on aina ollut vähän erikoinen. Ei siitä kannata välittää niin paljon. Kyllähän se jotain puhuu, mutta joo, kyllä minä tunnen. Niin meidän monesti käy. Ja sen takia Jumalalla onkin suuri viisaus, että hän yleensä lähettääkin paljon kauemmaksi sitten palvelemaan. Irrottaa siitä omasta kylästänsä ja perhekunnasta ja se heittää johonkin toiseen paikkakuntaan ja käy siellä julistamaan tai kertomaan niistä todistuksista, mitä Jumala on tehnyt hänen elämässänsä tai mitä unia Jumala on näyttänyt tai näkyjä tai ilmestyksiä tai niin poispäin. Ajattelet, että jos minä matkustan tuolta 5 tuntia suurin piirtein tänne, niin Jumala lähettää täältä esimerkiksi jonkun toiseen suuntaan 5 tuntia ja menee puhumaan sinne, missä minä asun. Ja minä tulen tänne, mistä hän on lähtenyt tai niin poispäin. Ei sitä takaisin ristiin rastiin Jumala lähettelee hänen palvelijoitansa. Mitään järkeä siinä ei ole, koska minähän olisin ihan yhtä hyvin voinut mennä omalle paikkakunnalle julistamaan sen saman sanoman, minkä Herra laski hänelle, joka tuli toiselta puolta Suomea ja toisinpäin. Koska niinhän Jumala tekee, että hän puhuu palvelijansa kautta sen, minkä hän laski hänen sydämellensä puhuttavaksi. Ja kun ajatellaan näin, että me ollaan niin hassuja, että jos samalla paikkakunnalla oleva henkilö, jonka kaikki tuntee, puhuisi sen saman saarnan tai opetuksen tai antaisi jonkun todistuksen, niin ei sitä uskoisi kukaan. Mutta kun se tulee se toinen vieras ihminen tuolta toiselta kuin Suomelta ja puhuu ihan juuri saman tai tekee saman, antaa todistuksen, niin kyllä sitä korvat höröllä kuunnellaan ja ihmetellään, ai että oli väkevää. Niin kauan kunnes sitten tulee tutuksi, kun tallaat 5 vuotta tai 3 vuotta tai 10 vuotta sitä samaa polkua ja samoin ihmisten kanssa, niin pikkuhiljalleen se uskottavuus laskee. Joo. Mutta meidän tulisi sen sijaan ymmärtää se, että Jumala voi kutsua kenen tahansa meidän keskuudestamme, mihin tehtävään ja kutsuun tahansa. Hän parhaimmaksi näkee ja silloin meidän tulisi nähdä luonnollisten silmiemme sijaan hengellisten aistien mukaan. Apostoli Paavali totesi tästä näin toisessa korintolaiskirjeen 5. luvussa 14 ja 17 jakeessa näin. Sillä Kristuksen rakkaus vaatii meitä, jotka olemme tulleet tähän päätökseen. Yksi on kuollut kaikkien edestä, siis myös kaikki ovat kuolleet. Ja hän on kuollut kaikkien edestä, että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka heidän edestään on kuollut ja ylösnoussut. Sen tähden me emme tästä lähtien tunne ketään lihan mukaan. Jos olemmekin tunteneet Kristuksen lihan mukaan, he siis nämä, jotka elivät sitä samaa aikaa silloin, jotka olivat tunteneet Kristuksen lihan mukaan, sanovat näin, emme kuitenkaan nyt enää tunne. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanha, on kadonnut, katso, uusi on sijaan tullut. Jos sinä tunsit Maijan tai Matin tai Leenan tai Riitan tai Pekan tai Kallen tai Villen tai Urpon tai Orvon tai kenen tahansa. Jos sinä tunsit hänet ja tiesit hänet ja näin, muista, että nyt hän niin kuin sinäkin on uusi luomus Kristuksessa. Kaikki vanhan kadot, uusi on sijaan tullut. Ja me emme enää ketään tunne lihan mukaan. Ja siihen me lankeamme monta kertaa, kun me katsomme lihan mukaan ja loukkaannumme. Kun me emme ymmärrä, että Jumalan henki asuu, Jumalan henki vaikuttaa ja Jumala antaa armolahjat ja Jumala antaa sanat, näyt, ilmestykset, todistukset. Älkäämme siis loukkaantuko Jeesukseen tai häneen, joka Jeesus on valinnut. Peratkaamme myös kaikki hapatus pois, jota olemme saaneet, syöneet vieraista opeista ja juurtukaamme viimeisenä päivän yhä lujemmin Kristukseen hänen pyhän sanansa. Että voimme sitä kautta kasvaa todistukseen ja seisoa lujina pystyssä tulevissa vaikeissa ajoissa yhdessä Herramme Jeesuksen Kristuksen kanssa, että perisimme sen, mikä on meille luvattu. Aamen.
Jäinen autuus lahjoitan,
Yeah.